täällä ollaan. Eli 8 Stadin derby just takana, minkä klubi taisi voittaa 2-0. Jännä peli kaikki kaikkiaan. 600 muurisen ottelu. Ja nopeasti sanottuna, niin klubi oli parempi loppupeleissä, mutta alku oli hirveän tasainen. Pelin luonne muuttui kuitenkin siinä vaiheessa, kun klubi pääsi 1-0 johtoon ja ekan puolen ja loppuhetkellä niin Beckman sai punaisen ja sitten sen jälkeen niin tavallaan HIFK:n mahikset taisi niinku kuolla vähän niinku siinä. Joo. Kolmas derby niinku tälle kaudelle niin jättää vielä vähän panoksia. IFK on pakko voittaa, että näyttää vähän se tasaisemmalta. Muuta pitää sanoa, niin hyvä henki oli katsomossa. Ainakin mun mielestä näytti siltä, että punaisessa katsomo oli todella hyvä henkinen ja ehkä vähän voimakkaampi kuin sininen puoli tänään, vaikkakin oli heidän vieraspeli. Mutta mikä tapauksessa, mennään juttelemaan vähän kannattajien kanssa ja kuunnellaan vähän heidän ajatuksia tästä matsista. Siinä oli IFK:llä paikkansa, mutta kyllä me niinku hoidettiin se homma. Se oli tavallaan hallussa, se oli tavallaan semmoista aika jännää peliä niinku siinä mielessä. Et se tuntui, että se oli hallussa, mutta IFK:llä oli pari paikkaa. Mutta sitten se niinku saatiin se yksi byyri, sitten Valencius teki sen 2-0. Sen jälkeen tuli kostotaklaus ja sitten se oli aika lailla siinä. Ei tossa tokas puolessa ollut mitään niinku. Täysin samaa mieltä. Mä mietin kanssa silleen, että okei, eka maali oli aika niinku klassista derbymaali. Joo, perus perseen kautta. Joo, se näytti siltä, että ainakin katsomaan niin sillä vaiheessa, kun tuli se punainen, niin pelin luonnehan muuttui ihan täysin. Ja kun mä itse näin sen, niin mä ensin ajattelin, että se oli klubijätkä, joka astui oikeastaan päälle, mutta narult katoin, niin taisi mennä oikein. Joo, siis pää ei kestänyt Backmanilla. Ei se muuta mun mielestä. Siis mulla tuli pieni sellainen sydän. Mä muistan, Annani otti sen kaksi keltaista samasta tilanteesta niin kuin viime vuonna. Ja vähän niin kuin sydän pomppasi, mutta mä katoin narulta tossa kans puoliajaa sen, niin ei ollut mitään epäselvää. Muurisi 600 peli, ei ole enää teidän coachi, kuitenkin ollut pitkään teidän coachi. Millaisia ajatuksia semmoinen herättää? Onko se Muurinen niin nähty vai pitääkö tuommoista turaa kunnioittaa? Pitää totta kai mursua kunnioittaa, ei siinä mitään. Kyllä mä otan himaan, kun mä pääsen, mä otan kokistuopin mursun kunniaksi. Lähtökohdat oli ne, että me tultiin tuohon peliin altavastaajana ja valitettavasti se näkyy nyt koko pelin ajan. Että ei oikein saatu sitä pelihallintaa missään vaiheessa ja vähän meni semmoiseksi selviytymistaisteluksi. Aluksi oli ihan hyvä flow päällä, mutta kyllä klubi otti tuon niinku kuskipaikan ja se oli sellaista. Emme oikein saatu tilanteita eikä me saatu oikein semmoista niinku rakennettua, organisoitua hyökkäyspeliä missään vaiheessa käyntiin valitettavasti. Mutta vaikka peli oli 2-0, mulla oli kuitenkin ihan positiivinen fiilis, ihan optimistinen niin kuin ajatusmaailma, että kyllä tästä voidaan periaatteessa vielä tulla. Mutta sitten tämä tuomari päätti ottaa sitten roolia ja aivan käsittämätön punainen kortti. Että en voi ymmärtää, niin kuin, mihin tuo ratkaisu perustuu. Et se sitten valitettavasti katkaisi aika paljon meidän niin kuin lentoa. Et vajaa miehisenä tämmöisessä tilanteessa on hirveän vaikea lähteä sit haastamaan enää vastustajia. Tätä toinen erä, oliko pelkkää pelailu? No, se oli sitä, että pyrittiin pitämään niin kuin tulos mahdollisimman niin kuin siedettävänä. Et ei me saatu tilanteita. Se oli näin, että tämä nyt poikkesi nyt kaikista edellisistä derbyistä just siinä mielessä, että nyt me oikeastaan selviydyttiin tässä koko matsin. Tässä on seuraavat pari kolme viikkoa, pitäisi saada voittoa. Meidän derby-ennakosta, niin siitä lähtien niin Kemihän karjasi omat pisteensä ja tavallaan se putoamispeikko on vaan lähempänä. Mitä juttuja pitäisi nyt muuttua, että tavallaan niitä voittoja saadaan? Mä ymmärrän, että on ikuisuuskysymys, mutta onko mitään, mitä ei keksisi tähän näin, että vittu, että tehdään näin? Joo, siis ihan samat lääkkeet kuin viime kaudella. Et yksi, meidän pitää saada selkeä avauskokoonpano. Ei voi olla tuommoista, että arvotaan joka päivä, että kukakohan siellä tänään pelaisi tai että ollaan epätietoisia siitä, vaan meidän pitäisi saada ehjempi kokonaisuus. Elikkä, niin. Eli nyt meillä on liikaa tuommoista muutoksia tulee jatkuvasti, että joka pelissä on eri jätkät eri paikoilla ja on liikaa loukkaantumisia. Että pitäisi saada semmoinen niin kuin ehjä kokonaisuus siihen. Nyt rupeaa näyttää valitettavasti siltä, että me ollaan karsinnoissa vähintään.
mutta oli mitä oli, niin siitä huolimatta niin meidän pitää saada niin kuin tyylikkäästi hoidettu tämä loppukausi, ehjä loppukausi, eikä missään nimessä luovuttaa, koska vaan niin kuin keskittymällä aina vaan ottelu kerrallaan, niin tilanne on se, että me voidaan säilyttää tämä liigapaikka. Eero 2-0, hyvä olla. Joo, totta kai aina on hyvä olla, kun voitetaan. Mitä sä näet tämän pelin kulu? Siis klubi pelasi tosi hyvin, että tietenkin aina voidaan parantaa, mutta oli niinku, kerrankin laitettiin niinku tässä derbyssä oikein kunnolla toi IFK-nippu. Tosi hieno voitto 2-0. Miltä sitten näytti toi niinku kannattajapuoli? Oliko tänään niinku klubi kannattajat sun mielestä hyvin mukana tai oliko nimenomaan IFK-kannattajat jopa vähän parempia? Siis kannattajat oli tänään tosi hyvin mukana ja totta kai kun pääty on loppuun myyty, niin todellakin ollaan kaikki ihan tosissaan messissä. Et kyllä me oltiin tänään IFK:t parempi. Näkyykö sitten, että millaista pettymystä tai minkä näköistä ajatuksia tuosta europelien jälkeen? Onko tämä nyt europelit jo unohdettu ja nyt vaan keskitytään liigaan? Joo, nyt todellakin keskitytään vaan liigaan ja hoidetaan vielä se kappi siinä ohessa messiin tähän näin, niin se on siinä. Äiti älä pelkää, kyllä sakilaiset juoksee! Pelle, klubi vei 2-0. Millaisia ajatuksia tämä herättää sinut? No se punainen kortti kyllä käänsi pelin, valitettavasti. Toisaalta aika klassis derbypalloa. Kummallakaan ei ollut ihan homma hanskassa ennen sitä. Ja sen jälkeen peli kääntyi ihan täysin klubille. Mitä sulle jäi mieleen tavallaan? Mikä oli klubin aseet tänään? No en mä tiedä, ehkä yleensäkin laadukkaampaa miehistöä. Kyllä niin kuitenkin kun Chigas, niin peli oli ekalla puolella etupäässä tuolla HIFKin päässä ja tokalla puolella kanssa HIFKin päässä, mutta se punainen kortti tietysti vaikutti siihen, mutta kyllä niin kuin pelaajista oli kyllä laadukkaampaa klubilla. Pakko mennä siihen, että jätkä ei kuitenkaan, että sä tavan kannattaja on, mutta toisaalta viihdetaiteilija. Millainen tämmöinen tapahtuma, miltä tämä tapahtuma sun mielestä niin kuin näyttää? No varmasti parasta, mitä Suomessa voi toi jalkapalloottelu olla, että yleensä aina loppuun myyty ja sitten tässä on just tällainen derby-tunnelma, että parasta, mitä Suomessa voi olla niin kuin fudismatsessa. Oliko peli niin hyvää kuin se piti olla? On ollut ihan se hyvä. Mä oon ollut ja monissa derbeissä ei tullut yhtään maalia. Mä vihdoinkin näin ekat maalit nyt kun oon ollut täällä. 3 peliä. Ja nyt tuli maalit. Oliko se sun ansiota? No kai mä voin sanoa, että se oli vähän mun ansiosta. Kyllä mä jotain tein. Mitkä niinku pelaajat jätkälle jäi mieleen, jotka suoritti tänään hyvin? En mä tiedä. Vähän se eniten maalintekijät sanoi aina noin, mutta ei mun mielestä. Mun mielestä puolustus toimii ihan helvetin hyvin. Siinä oli kaikki. Näyttekö missään vaiheessa siltä, että IFK tulisi rinnalle tai edes ohi? No siinä oli, ne kyllä pyörittiin ihan hyvin siinä yhdessä vaiheessa, sieltä niin kuin toisessa päädyssä. Siinä tuli semmosia pahoja paikkoja, mutta ei ne vaan päässyt tekemään maaliin, niin sen takia tilanne on 2-0 ja se siitä. Millaisella tavalla klubin pelissä tulisi vieläkin parempaa? Paha sanoa. Mun mielestä pitäisi vaan yrittää joskus itse vetää. Ne koko ajan yrittää syöttää, mutta jos joskus yrittäisi vetää itse, siitä voisi tulla jotain. Hyvä. Onko tämä klubin kausi? Tämä on klubikausi, ihan selvä. Pelin lähtökohdat oli aika vaikeat, että paljon jengiä sivussa. Eikä tossa siis tietysti vähän ikävä sanoa sillä, että ei ollut hirveät odotuksia, mutta siihen näiden eka puoli aika ihan ok, olisi voinut mennä molempiin suuntiin, olisi voinut olla 1-1. Mutta sitten taas toi Beckmanin punainen kortti, niin vaikeat tietysti tekemistä aika paljon. Ei tietenkään tyytyväinen lopputulokseen, mutta olisi voinut olla pahempikin. Ei siihen nähdä. Ihan ok matsi, ei siinä enempää. Joo, mä ajattelen aika lailla samoin. Mutta jos miettii tavallaan niinku sitä, että tilannet missä ollaan ja missä IFK on tällä hetkellä, millaisia asioita pitää muuttua, että tästä noustaan vielä ylöspäin? No se on tietysti monen summan kysymys, että paljon pitää muuttua. Et siis, mä en hirveästi halua noihin yksityiskohtiin lähteä tässä purkaa tälle yksityisen fanina, mutta siis jotain on tehtävä, ei niin kuin tällä nykysuunnalla, että ei me mennä mihinkään, varsinkaan eteenpäin ei mennä, kliseisesti sanottuna, mutta et siis
en mä tiedä, onko se sitten nuorennusleikkaus vai mikä meillä on edessä, että joudutaanko me hakemaan divarin kautta taas vauhtia vai mikä tässä, mutta jotain on tapahduttava selkeästi, että ei tällä nykymeiningillä, että pistetään tässä saarissa hallitaan ja ne on tärkeimmät ja niitä ei tuu, niin jotain on tehtävä, ei voi muuta. Kerro mulle vielä semmoisia, että mitä jos kuitenkin ei heittäisi tätä kautta vielä ihan niinku suoraan kankkula kaivoa, millaisia pikayrityksiä sä yrittäisit tai haluaisit nähdä, että sun joukkueessa tapahtuu? No tässä vaiheessa kautta, kun ollaan tämmöisessä tilanteessa, niin nuori pelaa sisään mun mielestä. Otetaan omia jätkiä. Meillä on hyviä kundeja AS-pelaa esimerkiksi. Meillä on lainalla hyviä kundeja. Tietysti nyt kun on loukkaantumisia, ne vaivaa aina ikäviä juttuja, mutta että semmoinen, että jonkinnäköinen ryhdistysliike täytyisi tehdä. Joko se tulee seuran kautta, tai siis seuran johdon kautta, joko se tulee valmennuksen puolelle, tai se lähtee ihan pelaajista itsestään. Totta kai mä tiedän sen varmaankin, että tuolla kopissa puhutaan tällä hetkellä, että tämä ei ole se suunta, mihin halutaan mennä, ja on pitkään varmaan puhuttukin. En mä tiedä, mun mielestä, että otetaan nuoria kundeja sisään ja annetaan näytön paikkoja tämmöisessä vaiheessa kautta, kun ollaan tämmöisessä pattitilanteessa, niin ei meillä ole mitään hävittävää. Niin mun mielestä se on se juttu, millä lähdetään hakaeraan nyt lisäpisteen. Mä elän kaikessa urheilustunteella, niin mulla ei ole niin suurta väliä, mitä kentällä tapahtuu, kunhan katsomossa on tällainen fiilis kuin tänään. Että on kaksi päätyy, molemmat riemuitsee, molemmat kannustaa omia. Ja ennen kaikkea se fiilis, että kun sä oot 0-2 tappiolla ja fanit laulaa Vielskar IFK, niin se on sitä urheilua mun mielestä parhaimmillaan. Kumpi katsomo sun mielestä oli, tai kumman katsomo kannattajat oli sun mielestä tänään ehkä kannattajan puolella niskan päällä? No nyt mä olen sillä lailla vähän ehkä, pikkusen siirrytään, katsokaa, se tulee. No hätä. Klassista, live-tilanne, että hoidetaan homma. Tulee tärkeimmät autot, kiitos. Joo, mä siis istuin nyt lähempänä IFK:n päätyy, niin mun korviin, vaikka ne on isot, niin HJK-huudot ei kantautunut ihan yhtä reilusti. Et mä olen jäävi vastaamaan, mutta siis tässä päässä oli IFK-fanien takia tosi ihana istua, koska urheilu on mun mielestä ennen kaikkea tunnelmaa. Ennen kaikkea niin kuin sellaista, että Fredrik Lassaksen kanssa tuossa just jutteli ja hän sanoi, että oli mahtava pelata vartti, vaikka ei ollut mitään jakoa, mutta kun yleisö oli niin magee. Arvostan ja tykkään myös siitä, että tippuu Lassaksen nimi tuonne parkettiin. Kerro vielä, että millaisia asioita niin kuin katsomakulttuuri voisi Suomeen sun mielestä tuoda? Onko sohdut ihan niin kuin no-go vai millaisia juttuja sä olisit nähnyt niin kuin kansainväliset kentit, mitä Suomeen voisi sun mielestä tuoda? No mun mielestä ennen kaikkea pitäisi tulla enemmän semmoista ylpeyttä. Siitä omasta joukkueesta. Voitat sä tai hävit sä. Mä otan esimerkin, mä asun Karjaalla. Meillä on yli 20 Suomen mestaruutta käsipallossa, mutta kun mä ajan Karjaalle, tuun mä mistä päin tahansa, niin missään ei käy ilmi, että tää on Suomen käsipallon mekka. Sitten mä menen jonnekin Jenkkeihin, tuun johonkin pieneen kylään, siellä on valtavat kyltit, että that quarterback was born here. Se ei ikinä edes pelannut siellä, mutta se syntyi siinä kylässä. Se on se juttu, mitä mä niinku kaipaan. Semmosta ei niinku härskii toisen panetteluun, vaan sellaista ylpeyttä, että mä tulen sieltä, ja siellä on tämmönen ja tämmönen fudisjengi, tai korisjengi, tai lentisjengi, tai käsisjengi. Että niinku ihan kylmästi, niinku täällä tänään oli ylpeitä HJK-faneja, oli ylpeitä IFK-faneja. Pasi Kemin miehenä, Valensis nykyään klubis. Miltä se tuntuu? Mun mielestä hienolta, että Kemi on pystynyt kasvattaa hyviä tyyppejä, niin kuin Billy Ions ja Philip Valensiksen, niin kuin vähän isompiin seuroihin. Mutta toisaalta Kemin kannalta niin kuin vähän harmi. Mutta onneksi nyt klubi tänään voitti. Niin kuin meillä on taas vähän enemmän saumaa HIFK:iin nähden, koska se on todennäköisesti meidän päävastustaja tuossa karsian paikalla. Victor 2-0. On hyvä olla. On, ehdottomasti. Tämä oli ensimmäinen matsi. Mä oon odottanut monesta matsista, että se olisi 4-0. Aina odottu, että IFK vietäisi ihan menneen tulle, mutta nyt oli ensimmäinen matsi, missä oikeasti niin kuin hallittiin peliä ja vietiin se. Koetko silleen, että IFK on niin kuin erilainen vastus kuin muut veikkausliigan vastukset? Totta kai.
kyllä aina IFK vastaan, niin sytyttää ihan erilaa. Voi nähdä sateella auringon. Voi nähdä sateella auringon. Ei millään voi olla tyytyväinen. Heikko esitys, heikko esitys. Mitä tää oli teidän mielestä heikko esitys? Mikä erityisesti niin kuin, tavallaan jäi vaivaamaan? Se oli se röydä, mikä tuli siihen eka puoleen loppuun. Se ei vähän kaivelee toka puoleen ja se ei saatu mitään aikaa. Mut siis ylipäätänsä, niin millaisia asioita pitäisi tehdä eri lailla? No siis suuresti puuttuu pelirohkeus. Se on mun mielestä niinku A tähän hommaan, että niinku, ei löydy munaa, ei ollenkaan. Et, ja tota, en tiedä. Totta kai mun mielestä materiaali, se on vähän liian heikkoa. Se on ehdottomasti liian heikkoa tälle tasolle. Ja tota, mun mielestä Muurinen, sen tason valmentaja, pitäisi saada jotain parempaa aikaiseksi. Ei niinku onnistu, että keikutaan tuolla niinku pohjasijoille. Jos miettii, että jotain hyvää, ei pelkkää pahaa, jääkö tänään kukaan mieleen sille, että meni sinne päin? Anja meille oli ihan kova laidallaan, mutta ei loppujen lopuksi ihan hirveästi mitään jäänyt mieleen. Että yleisesti Stadin Kingit oli tänään niin kuin stadionin herra. Se on aina tietysti se homman nimi, mutta tota, pelillisesti ei jäänyt paljon mieleen tästä. Olaus 2-0. Meni vissiin ihan suunnitelmien mukaan. Kyllä, se oli todella hyvä peli. Tykkäsin katsoa. Valensis näyttää siltä, että se olisi pelannut Kluivissa vähän pidempäänkin. Toinen peli ja toinen maali. Kyllä, näyttää pelkästään hyvältä tulevaisuutta varten. Ei mitään huolta. Millaisia asioita toivoisit, että tavallaan klubi tekisi paremmin? Koska ainakin mun silmiin näytti siltä, että peli alku oli aika tasainen. Ehkä voisi suoraan alusta aloittaa tuolla samanlaisen paineen, mitä olisi tokalla puolella. Ei voi olla tyytyväinen. No ei todellakaan. Itse asiassa voin sanoa, että huonoin derbi tähän mennessä, mitä itse käynyt paikalla, niin pitäisi tuota hyökkäys saada enemmän lisää ja sun muuta, niin rässii päälle. Totta kai jalkapallo on maalintekopeli, mutta vaikka ei maaleja tänään tullut, niin ketkä pelaajat jäi sulle mieleen niin kuin hyvinä suorittajina? No ei oikein ketään tänään oikein. He's got to work hard, guys.